Joo, hei. Minä olen Noora Syrjä ja MTK Uusimaa. Mä oon hanketyöntekijänä ja pääsääntöisesti mä toimin tuossa meidän sellaisessa varautumishankkeessa, mutta sitten jonkun verran tein myös tätä meidän avoimet maatilat-hanketta. Ja mä pidän tuossa alustuksen ja sitten Fanni jatkaa sitten siellä loppupuolella. Joo, kyllä. Ja tosiaan mä oon Fanni Kaasinen ja mä oon sitten järjestöagronomin sijainen täällä MTK Uudellamaalla. Ja mun sitten hommiini kuuluu sitten nämä järjestöpuolen hommat, että jäsenistön hommat ja erilaiset työt ja sitten hanketyöt on myöskin sitten tämä avoimet maatilat ja sitten meillä on myöskin se Megaboosti-hanke, niin ne on sitten minun alaani. Ja sitten meillä aloitti juurikin maanantaina uusi kesäharjoittelija Helmiina. Haluaako Helmiina vähän esittäytyä? Joo, terve vaan kaikille. Mä oon tosiaan Helmiina ja oon tosiaan tämän kesän harjoittelijana täällä MTK Uusimaalla ja mun tehtäviin kuuluu kanssa näissä hankkeissa auttaminen ja hankeviestinnässä auttaminen ja sitten toi uusimaalainen lehti, niin sen tekeminen kuuluu mulle myös. Kyllä, eli tässä avoimet maatilat-hankkeessa on tällä hetkellä kolme tekijää, eli monta henkilöä, jotka häärää tämän hankkeen parissa. Mutta jos Noora aloittaa sieltä sen jakamisen, niin pystytään vähän helpommin kertomaan tästä itse hankkeesta. Nyt me ei Noora kuulla sua ollenkaan. Ei kuulu vieläkään mitään. Joo, siis suuret pahoittelut. Meillä oli tässä ihan pieni tällainen koiran ohjeistus. Niin anteeksi kovasti. Mutta joo. Näkyykö tämä nyt? Joo, Tää mun kyllä jako. näkyy. Joo. Jos sä saat sen vielä siihen esitystilaa. Jes. Hyvä. Näkyy teille ihan normaalisti? Joo, kyllä. Joo. Okei. Okay. Yes. Eli tosissaan tämä Teams on meidän avoimet maatilat-hankkeen esittelyyn. Käydään ihan lyhyesti läpi sitä avoimet maatilat-hanketta ja sitten enemmän perehdytään tässä siihen avoimet maatilat-tapahtumaan. Minulla on tässä ihan pari tällaista käytännön asiaa alkuun. Eli tosissaan tilaisuus tallennetaan, mutta esitysten aikana voi esittää kysymyksiä. Minun täytyy sanoa, että nyt kun mä jaoin tämän, niin kävi sellainen klassinen, että te hävisitte multa kokonaan. Niin sitten, jos mä huomaan, että joku pyytää puheenvuoroa tai jotain, niin sitten Fanni voi varmaan sieltä sitten huudella. Joo, mä huikkasin. Ja sitten, jos ei halua omaa kysymystään siihen tallenteeseen, niin sitten esitysten jälkeen laitetaan toi tallenne vähäksi aikaa tai kokonaan katkolle ja sitten on niinku aikaa varattu kysymyksille ja keskustelua. Ja sitten tallenteen pystyy näkemään tuolta meidän MTK Uusimaa YouTube-kanavalta. No kyseessä on tämä uusi hanke, eli meillä on tällainen 3-vuotinen kehityshanke alkanut nyt on vuoden 2028 loppuun asti. Ja hankkeen päätapahtuma on tämä jokavuotinen avoimet maatilat-päivä. Ja kaikki hankkeen tapahtumat ja tilaisuudet on kaikille avoimia, eli tosissaan kun hanke järjestää, niin vaikka MTK Uusimaa on tässä se hankehallinnoija, niin ei edellytä MTK-jäsenyyttä, että voi osallistua näihin kaikkiin tapahtumiin. Että hankkeessa tullaan myös järjestää erilaisia koulutustilaisuuksia maatalousyrittäjille. Teemoina siellä on ajateltu nyt, että olisi tällaiset kuin tuotteiden ja palveluiden jalostusasteen kehittäminen,
uudet liiketoimintamahdollisuudet, markkinointi ja näkyvyys ja kuluttajatrendit. Mutta tässä niin kuin varsinkin nyt hankkeen alussa ja ihan hankkeen koko aikanakin oikeastaan, niin voi ihan rohkeasti olla meihin kaikki yhteydessä ja esittää toiveita noihin koulutuksiin, että me yritetään räätälöidä ne koulutukset mahdollisimman hyvin niin, että ne palvelisi meidän Uudenmaan maatalousyrittäjiä. Että ihan rohkeasti laitatte sit viestiä, jos tulee sellainen tunne, että tästä jostain tietystä aiheesta, vaikka markkinointiin liittyen tai jotain, niin olisi toivetta. Tuossa näkyy myös nuo meidän yhteystiedot vielä, mutta ne löytyy myös MTK Uudenmaan sivuilta. No, tämä avoimet maatilat Uudellamaalla tapahtuma, niin tämä on sellainen Hämeestä tuttu konsepti. Eli Hämeessä on jo useana vuotena järjestetty tällaista avoimet maatilat päivää. Se on aina tällainen jokavuotinen toistuva kesätapahtuma. Ja nyt tänä vuonna me järjestetään ensimmäistä kertaa Uudellamaalla, mutta samalla konseptilla ja samana päivänä molemmissa maakunnissa. Eli lauantaina 11.7. Hanke kustantaa osallistuville maatiloille mainoskyltit ja auttaa markkinoinnissa. Eli vaikka ei olisi aiemmin järjestänyt maatilallaan tällaista avointen ovien päivää, niin nyt on hyvä mahdollisuus lähteä mukaan ja aloittaa, että hankkeen kautta siihen suunnitteluun ja markkinointiin ja tällaiseen, niin siihen saa apuja. Tapahtumapäivästä sellainen, että siitä ei peritä vierailta pääsymaksua. Eli sekin liittyy siihen, että kun kyseessä on hanke, joka kun tätä apua tähän tarjoaa, niin silloin ei voi vierailta periä pääsymaksua, että koskee enemmän ehkä sellaisia maatiloja, joilla voi olla jotain pääsymaksullista toimintaa normaalisti. Mutta se ei ollenkaan estä sitä, etteikö tilan omia tuotteita voisi myydä aivan normaalisti silloin tapahtumapäivänä, ja suositellaankin, että myydään tilan omia tuotteita, ja sitten myös muiden alueen lähituottajien ja yhdistysten kanssa kannattaa tehdä yhteistyötä. Että voi esimerkiksi tarjota myyntipisteitä siellä tapahtumapäivässä sitten sinne omalle tilalle. Tapahtumalla on omat kotisivut, avoimetmaatilat.uusimaa.fi. Ja tarkoitus on se, että kaikki tähän tapahtumaan osallistuvat maatilat tulee näkyviin sinne kotisivulle. Ja sieltä sitten vierailijoiden eli kuluttajien on sitten helppo löytää ne oman alueen tilat. Ja käydään tässä tämän esityksen loppuvaiheessa tarkemmin läpi sitä, että miten sen ilmoittautumisen, niin kuin sen oman tilan ilmoittamisen sinne kotisivuille pystyy tekemään. Että siihen on sellainen valmis lomakepohja. Se on aika yksinkertainen. Ja sitten tämä, että mitä ei tarvitse yksin osata, että nyt kaikkeen saa apua, että Fannilta tai Helmiinalta tai minulta niin voi soittaa tai laittaa viestiä, jos on jotain askarruttavaa. No, hyvä suunnittelu varmistaa onnistuneen tapahtuman. Käydään ensin läpi vähän niitä niin kuin ennen tapahtumaa sitä suunnittelua, että mitä kaikkea pitäisi sitten huomioida. No, yksi on tämä, että aloita mainonta ajoissa. Me laitetaan tiedotteita ja mainoksia lehtiin. Laitetaan noihin vähän suurempiin lehtiin ja sitten myös paikallislehtiin, joihinkin paikallislehtiin laitetaan. Ja sitten sosiaalisessa mediassa maksettua mainontaa laitetaan myös hankkeen puolesta niin kuin tapahtumapäivästä. Mutta nämä on kaikki, mitä me laitetaan, niin sellaisia niin kuin vaan yleismainontaa siitä, että tällainen päivä on heinäkuussa. Eli sitten se, mitä tiloja suositellaan tekemään, niin totta kai mainontaa sitä omaa tilaansa. Ja sitten mä oon tuohon laittanut, että merkitse selkeästi aika ja paikka kaikkiin mainoksiin, että muistaa sen, että ne joka mainokseen laittaa selkeästi, että missä ja milloin. Ja sitten on vinkki somessa mainostamiseen, että olisi kiva, jos siellä olisi kuvia, joissa on ihmisiä ja sitten jotain pientä esittelyä, että ihmiset on aina kauhean kiinnostuneita tarinoista ja haluaa nähdä, ketkä sitä
tilaa pyörittää. Ja tällainen, että enemmän on enemmän, että älä pelkää mainostaa usein, että usein vaan, että niin kuin monta someenkin niin laittaa vaan usein sitä viestiä, että tällainen on, että se tulva on aika kova, mitä mainoksia tulee tällä hetkellä ihmisille, niin jotta se sitten ihmisille tulee näkyväksi ja jää mieleen. No paikallislehdet ja sitten kuntien ja lehtien tapahtumakalenterit on hyviä. Oman alueen sosiaalisen median ryhmiin kannattaa laittaa. Ja sitten Google Maps-tiedot kannattaa päivittää, jos ne on. Siis jos tällä hetkellä tilalla on tällainen Google Maps, että on muutenkin sitä avointa toimintaa, on jotain tilamyyntiä tai tällaista. Ja sitten tällainen, että lähesty rohkeasti lehtiä ja pyydä tekemään teistä juttu. Että paikallislehtiin voi niin kuin olla yhteydessä rohkeasti ja kertoa, että ollaan tällaisessa päivässä ja kysyä, että jos ne tulisi tekemään jutun teidän tilasta. Ja sitten tällainen pikkuvinkki vielä, että valokuvaseinätapahtumaan. Että se on aika kiva tapahtumapäivään laittaa. Siinä voi olla mukana teidän logo ja sitten se on ilmasta mainosta teille tapahtumapäivän. Yhteistyötä muiden toimijoiden kanssa. Eli kaikkea ei tarvitse tehdä yksin. Sä voit kysyä mukaan paikallisia toimijoita ja tilan yhteistyöyrityksiä. Ja ajatuksena, että järjestää sellaisen tapahtuman, joka kuvaa juuri teidän tilaa tai yritystä. Eli ei tarvitse rakentaa mitään suurmarkkinaa, jos ei halua, vaan sellainen niin kuin teidän tilaa kuvaava tapahtumapäivä. Et sinne voi pyytää mukaan lähituottajia myymään omia tuotteita, tai paikallista 4H-yhdistystä voi kysyä, tai palloseuraa pitämään kahvilaa, että jos ei itsellä ole resursseja tai halua kahvilanpitoa. Maa- ja kotitalousnaisia tai Marttoja voi kysyä. Tilan yhteistyöyritykset tuotantosuunnan mukaan, eli jos teillä on tietyt yhteistyöyritykset, niin niitä voi pyytää, että haluaisiko ne tulla myös tapahtumaan mukaan kyläyhdistyksiin. Ja sitten tuo talkooporukkaa, että se on myös hyvä huomioida jo suunnitteluvaiheessa, että on riittävästi käsiä apuna sitten tapahtumapäivänä. Yhteistyö muiden tilojen kanssa. Tässä yhteistyö ja suunnittelu on isossa asemassa, että tällaiset lähellä toisiaan olevat kohteet houkuttaa kuluttajia ja niitä on helppo kiertää sitten. Niin kuin, että voi mennä useammalle tilalle samana päivänä. Ja muistakaa tällainen, että tilat ei kilpaile keskenään, vaan että yhdessä järjestetään tätä tapahtumaa. Ja sitä tarjoilua voi suunnitella etukäteen vähän niin kuin muiden lähellä olevien tilojen kanssa, että jokainen tila voisi nostaa vähän niin kuin uutiskärjeksi aina sen jonkun oman tuotteensa. Eli esimerkiksi, että jos jossain on tarjolla burgereita, niin sitten että ei kaikilla tiloilla sillä alueella olisi tarjolla burgereita, että jossain voi olla sitten lettuja tai jäätelöä tai jotain, että kun ihmiset voi suunnitella etukäteen sitä päiväänsä ja sitä, että millä tiloilla menee käymään ja missä järjestyksessä kiertää, kun ne kaikki tilat on tosissaan siellä kotisivuilla nähtävissä, niin sitten sitä vierailijoiden kiertojärjestyksen suunnittelua helpottaa myös se, että he voi katsoa, että okei, että mennään ensin tonne tilalle vaikka syömään burgereita ja sitten seuraavalle tilalle syömään lettuja jälkkäriksi. Ja tässä nousee esille se, että panostakaa esittelytekstiin, että sinne, kun te ilmoitatte tilan, niin siinä lomakkeella on sellainen kohta, mihin sitten saa kirjoitettua sen esittelytekstin, niin siihen kannattaa panostaa, että sillä tekstillä pystyy myös sitä kohderyhmää ohjaamaan ja saamaan. No sitten tällainen tärkeä yhteistyön nimissä nämä muiden toimijoiden ilmaistarjoilut. Et jos te pyydätte jotain yhteistyöyrityksiä sinne tilalle, niin sitten ajateltaisiin sillain niin kuin yhteistyön merkeissä, että jaettaisiin tasaisesti niitä yrityksiä, sit jos heillä on jotain ilmaistarjoiluja, ettei kävisi sit sillä lailla, että jos vierailijat käy ensin yhdellä tilalla, missä kaikki tarjoilut on ilmaisia, ja sitten tulee seuraavalle tilalle, ja siellä onkin
kaikki maksullista, niin se, että näitä, jos on jotain ilmaistarjoiluja joillain toimijoilla, jollain alueella, niin sitten vähän yhteistyössä muiden niiden lähialueen tilojen kanssa suunnittelisi sitä, että kaikki saisi tasapuolisesti. No, tekemistä ja ohjelmaa sinne päivään voi suunnitella, että sekin ihan sen mukaan, että minkälainen tila teillä on ja minkälaisia asioita te haluatte sieltä teidän tilalta näyttää, että onko esimerkiksi tällainen opastettu kierros, voi olla jossain, tai tilaan tai tuotannon esittely, että tarinat kiinnostaa aina ihmisiä, ne on hirveän kiinnostuneita, että mitä on koneet ja rakennukset ja mitä siellä tehdään. Voi olla ihan koneiden esittelyä, myytäviä tuotteita, nostaa valokuvausseinää. Sitten voi olla jotain tällaista oheisaktiviteettia siinä, niin kuin polkutraktorirataa tai vastaavaa tietovisaa, tai voi olla jotain rasteja siellä, tällaisia. Ja sitten tämä eläimistä. Niin, että eläimistä on hyvä ohjeistaa jo etukäteen. Menee taas siihen esittelytekstiin, että sinne kannattaa kirjata, että erityisesti se, että jos tilalla on eläimiä, mutta niihin ei pääse tapahtuma-aikana tutustumaan, niin sitten vältetään sitä, ettei tapahtumapäivän aikana tule sellaista, että ollaan tultu sinne tilalle sillä ajatuksella, että siellä on eläimiä nähtävänä, ja sitten jos ei ne tuotantorakennukset olekaan niin yleiselle avoimina, niin sekin on ihan hyvä kirjata sinne esittelytekstiin jo. Ja polkutraktoreista olen laittanut tuollaisen, että meillä on joillain MTK-yhdistyksillä on polkutraktoreita, että sieltä omalta yhdistykseltä voi sitten kysyä lainaan. No, tämä ohjeista vieraita jo etukäteen, että tuotteiden myynnistä, jos on tuotteiden myyntiä, niin maksutavoista on hyvä ohjeistaa etukäteen ihan siellä somessa tai sitten tapahtumasivulla siellä avoimet maatilat uusimaa.fi-sivulla. Ja näistä eläimistä jälleen, että on hyvä kirjata sinne, että jos eläimiä on ja niihin ei pääse tutustumaan, tai sitten, että eläimiä voi esimerkiksi nähdä laitumella tai showroomin kautta, mutta että esimerkiksi navettaan tai sikalaan ei pääse sisälle. Tai sitten jos siellä on sellaisia eläimiä, mitä ihan pääsee rapsuttamaan, niin sitten se on hyvä mainita. Koirista kannattaa ohjeistaa jo siellä esittelytekstissä, että ylipäänsä, että onko koirat tervetulleita tilalle, ja kannattaa ohjeistaa, että koirat on pidettävä kiinni. No, muita, mitä voi miettiä sinne etukäteen, ohjeistukset, onko tilalla, onko siellä WC:tä ja onko kulkurajoitteita, ja tämä, että esittelytekstillä voi määrittää sitä kohderyhmää. Tarvitseeko tehdä tapahtuma-ilmoitus? No, se on jokaisen tilan omalla vastuulla harkita se ilmoituksen tarve, mutta siihen on tosi hyvät ohjeet tuolla poliisi.fi kautta yleisötilaisuudet, että millaisiin tilaisuuksiin täytyy tehdä se ilmoitus. Ja meidän ohjeistus olisi se, että kannattaa ottaa matalalla kynnyksellä yhteyttä tilaisuuden järjestämispaikan poliisiin ja selvittää se paikallinen kanta. Et poliisi voi arvioida sitä, että tarvitseeko tehdä pelastus- ja palosuunnitelmaa. Et pelastussuunnitelma voi tulla tarpeen, jos arvioidaan, että tulee todella paljon ihmisiä. Ja sitten poliisi arvioi tätä, että tarvitaanko järjestysmiehiä, että se on usein 1 per alkava 100 osallistujaa. Ja siinä huomioidaan se vierasmäärä, joka on niin samaan aikaan siellä tontilla, että ei koko päivän vierasmäärää, että siinä pitää vähän arvioida sitä, että kuinka paljon ehkä kerralla tulisi sitten. Ja ilmoitus tehdään poliisin verkkoasiointipalvelussa tai paperisella lomakkeella viimeistään 5 vuorokautta ennen tapahtumaa, mutta sitten huomioikaa tämä, että jos sen tilaisuuteen tarvitaan liikenteenohjaaja tai tilapäisiä järjestyksenvalvojia, niin silloin se ilmoitus on tehtävä vähintään 2 viikkoa ennen. Muut luvat. Musiikki. Musiikista on hyvä hakea, jos aikoo soittaa musiikkia, niin se on tekijäoikeuslain alaista, niin siihen tarvitaan, että vaikka olisi tällainen ilmaistapahtuma, niin siihen musiikin soittamiseen tarvitaan lupa, niin sen saa tuolta teostosta.
Ruoan myynnistä. Tällainen, että jos se toiminta on pienimuotoista, eli ei olla auki joka päivä viikossa, ja sitten tällainen pop-up-toiminta, eli jos maksimissaan 12 kertaa vuodessa järjestää tällaisen ruokamyyntitapahtuman, niin siitä ei tarvitse tehdä tai ei tarvitse rekisteröidä sitä elintarvikeviranomaiselle. Mutta mitään raakaa ei voi myydä. Niin kuin esimerkiksi raakaa kalaa tai mitään tällaista ei voi myydä, että siihen tarvitsee aina luvat. Mutta silti kylmäketju on oltava kunnossa. Käytännön järjestelyt ennen tapahtumapäivää. Tilan valmistelutapahtumapäivää, niin avoimet maatilat, kyltit tienvarteen jo hyvissä ajoin. Ja me, siis hanke, minä, Fanni ja Helmiina, niin me toimitetaan jokaiselle tilalle ne sellaiset isot kyltit sinne tienvarteen, että kohde on avoimet maatilat kohde. Kyltiin saa laittaa kuukautta ennen ja pois se pitää ottaa viimeistään viikon kuluttua, että tämä on elinvoimakeskuksen entisen elyn ohje. Ja sitten on hyvä huomioida niin kuin selkeät opasteet ja ajo-ohjeet tilalle sinne tienvarsiin. Samoin selkeät opasteet parkkialueille tai sitten harkita, että tarviiko olla siellä ihan jotain liikenteen ohjausta sitten siellä parkkialueella. Tapahtumapäivän aikana tällainen tilallisten tai henkilökunnan jonkinlainen yhtenäinen esiintyminen, että vieraat huomaa heti, että ahaa, että tämä kuuluu tavallaan talon väkeen, tämä on nyt sitten niin sanottua henkilökuntaa täällä, niin se helpottaa. Sitä voi miettiä, että miten se parhaiten tilalla onnistuu, että onko se joku yhtenäiset paidat tai nimikyltit tai joku, että miten saa niin kuin tuotua näkyväksi sen, että kuka on niin kuin sitä järjestäjätahoa ja kuka on vieras. Ja tämä rajakielletyt alueet, esim. Nauhalla, Lukoilla, maatilalla, siellä voi olla alueita tai varastoja tai jotain, mihin ei haluta, että vieraat menee, niin ne on hyvä selkeästi rajata pois käytöstä, ihan laittaa selkeät rajaukset jollain nauhoilla tai vaikka joku tekstikin siihen, että ei käytössä, ja sitten vaikka lukita sellaiset ovet, mistä ei haluta, että vieraat sitten kulkee. Ja esittelytekstit koneisiin, eläinaitauksiin, rakennuksiin. Tarinat kiinnostaa ihmisiä, että ne on hirveän kiinnostuneita, että mikä joku lato on. Ne on historiasta kiinnostuneita ja ne on koneista kiinnostuneita, että sinne voi lyhyitä sellaisia esittelytekstejä laittaa. Muuta huomioitavaa niistä tapahtumajärjestelyistä. Riittävästi istumapaikkoja, varsinkin jos siellä on tarjoiluja. Roskakoreja. Varmasti niitä roskakoreja olla liikaa siellä, joka nurkkaukseen laittakaa. Ja merkitse WC selvästi, jos sellainen on tarjolla. Ja ilmoita naapurille, jos esimerkiksi liikenne saattaa häiriytyä. No, sitten oman halun mukaan voi koristella teemaan sopien ja varaudu vesisateeseen tai sadekuuroihin. Ja sitten tällainen varautumiseen vahvasti liittyvä, että mitä jos sairastut. Niin mieti etukäteen jo se, että kuka sitten on se varahenkilö, joka tietää ja hoitaa asiat. Tuotteiden myynnistä. Hinnat selkeästi esille. Tee sopivia tarjouksia tai tuotepaketteja. Ilmoita maksutavoista, esimerkiksi sosiaalisessa mediassa. Varaa vaihtorahaa, jos on käteismahdollisuus. Ja varaa ostoskasseja kävijöille. Omalla logolla tai kierrätysmielessä käytettyjä. Tähän me ollaan vähän alustavasti mietitty, että me vähän selvitellään, että olisiko mahdollista tilata sellaisia avoimet maatilat logolla varustettuja ostoskasseja, sellaisia paperisia. Että me infotaan siitä myöhemmin, jos se on mahdollista. Ja sitten yhteystiedot ja tieto, mistä jatkossa voi tuotteita ostaa.
sekin on hyvä olla selkeästi esillä, jos teillä on ympäri vuoden jotain suoramyyntiä tai jos teillä on kesäkaudella jotain suoramyyntiä tai tällaista, niin hyvä laittaa sinne. Se on teille markkinointimahdollisuus, että ihmiset jatkossakin sitten löytää teidän luokse. Kävijälaskuri. Se on ihan hyvä ja hyödyllinen. Se pitää vähän kirjaa kävijöistä, että kuinka monta, se auttaa suunnittelemaan myös sitten tulevaisuudessa järjestettäviä tapahtumia. Ja siinä vain mielikuvitus on rajona. Et esimerkiksi on ollut tällaisia, että kirjoita nimi säilörehupaalitussilla. Sitten jollain on ollut tällainen, että siirtää kiviä tai keppejä tai kukkia sangosta toiseen tullessa tilalle. Tai vieras kirja voi laittaa isolle levylle tai kankaalle. Tai sitten ihan vaan tukkimiehen kirjanpidolla. Tai sitten toi laskuri. Mä tarkoitan sillä sellaista klikkilaskuria. Mä en saanut mieleeni, että mikä se on nimeltään, mutta sellainen klik, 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 että joka vieraan kohdalla, joka tulee sisälle, jos siihen on joku, jonka voisi laittaa sitä laskuria klikkailemaan. Viime hetken vinkit sujuvan tapahtuman varmistamiseksi. Näkyvät, selkeät opasteet, minne saa mennä. Muistakaa se, että osa vieraista voi olla ensimmäistä kertaa maatilalla. Eli kannattaa selkeästi rajata ja opastaa, että mihin saa mennä, mihin suuntaan ja mistä löytyy mitäkin. Että ei sitten, vältetään kaikki vaaran paikat ja sitten vieraat ei toivotuissa paikassa. Ihmisiä kiinnostaa tarinat. Tämä, että mitä ne tuotantorakennukset on, eläimet kiinnostaa aina ja myös ihan se tuotantosuunnasta voi kertoa, että mitä siellä tilalla tuotetaan, että minkälainen maatila se on. Ihmiset on kiinnostuneita siitä maatilan arjesta, että mitä tehdään ja miten tehdään ja millaista se sitten on. Ja panostakaa tekstiin, jonka kirjoitatte tapahtumasivulle. Panostakaa myös niihin someteksteihin, että ne on sellaiset kuvaavat ja houkuttelevat. Ja muista jälkimarkkinointi. Jälkimarkkinointia hanke tekee myös, mutta myös suositellaan, että tilat itse muistaisi sitten omista kanavissaan tapahtuman jälkeen markkinoida. Miten hallita isoja asiakasmääriä? Tilalle saattaa tulla, vähän riippuu aiemmista tapahtumista, mitä on ollut tällaisia avoimet maatilat-tapahtumia, niin joissain tiloilla on voinut olla muutamia kymmeniä ihmisiä ja sitten taas joissain tiloilla ihan vaikka muutamia satoja ihmisiä. Että se kävijämäärä voi nousta äkkiä suureksikin. Niin pyydä tarpeeksi talkooporukkaa avuksi, varaa autoille tarpeeksi parkkitilaa, kyltit ja opasteet kuntoon, mieluummin liikaa opasteita kuin liian vähän. Ja sitten tämä tarjoilujen mitottaminen ja myytävien tuotteiden määrä kävijämäärän mukaan, että pakasta tai myy pakkasvarastot tyhjiksi, mutta jos ei ole aiemmin järjestänyt, niin sitä voi olla vaikea arvioida tietysti, mutta me voidaan auttaa siinäkin ja sitten varmasti sellainen lähialueen tiloilta kysyminen ihan, että jos siinä lähellä on joku tila, joka on sitten aiemmin järjestänyt, niin voi vähän kysellä sitä kävijämäärää, että minkälaista se suunnilleen on ollut. Ja pidä hymy yllä, kohtaa asiakas kiireettömästi, vaikka tietäisitkin, että jonossa on porukkaa. Eli ihmiset tulee sinne myös viettämään kesäpäivää ja kokemaan sitä maatilan tunnelmaa, että se ei ole mikään tällainen kiiretapahtuma, että älkää, vaikka siellä jonoa kertyisi jossain vaiheessa, niin älkää stressaantuko siitä, että se on kuitenkin, ne tulee sen elämyksen takia ne ihmiset sinne, ei vaan sen takia, että ne saa mahdollisimman nopeasti hoidettua asiat siellä. Ohjeet ilmoittautumiseen. Tämä on Fanni näyttää teille, eli tehdään niin, että mä näytän nämä pari diaa tässä on jäljellä, ja sitten Fanni näyttää tuolta ihan
sieltä nettisivun kautta, että miten tuo lomake täytetään. Mutta siis se on tämä avoimet maatilat uusimaa.fi ja sieltä sitten tällainen lisää yrityslomake. Ja me ollaan myös Facebookissa ja Instagramissa avoimet maatilat Uusimaa nimellä. Ja tuonne tapahtumasivulle, niin sinne tulee kaikki tähän avoimet maatilat-konseptiin kuuluvat ohjeistukset ja tilaesittelyt, ja kaikki löytyy sieltä yhdeltä sivulta. Ja myös tulevat koulutuspäivät tai webinaarit ja materiaalit, niin ne tulee löytymään sitten tuolta samalta sivulta. Okei. Joo, kyllä. Jos sä, Noora, lopetat sen, kiitoksia jakamisen, niin mä jaan tästä vähän näyttöäni. Ja tosiaan nämä kaikki materiaalit tullaan sitten, tämä esitys tullaan myös toimittamaan siinä samassa, missä se YouTube-linkkikin sitten tulee näkymiin, että se tulee olemaan sitten siinä jossakin samassa kohtaa, niin pääsette näihin linkkeihin käsiksi. Mutta näkyykö tämä teillä? Näkyy. Jes, hyvä. Niin tästä linkistä kun painaa, niin päätyy tämän näköiselle sivulle. Mä oon sieltä jo vähän jotakin rustannut, mutta tosiaan ilmoittautuminen tulee siis tapahtumaan tämän sivun kautta tähän avoimet maatilat päivään. Ja tämä on siis ihan tosi tämmöinen helppo ja yksinkertainen, ja tässä on ihan hyvät ohjeetkin, että miten tämä täytetään. Eli siis tässä laitetaan eka yrityksen nimi ja paikkakunta, ja sitten laitetaan kuvaus siitä tilasta ja sitten tiivistelmä. Ja katsotaan kohta vähän noita Hämeen sivuja. Tämä on ihan sama tekijä, kuka on Hämeelläkin, ja niistä tulee siis hyvin samankaltaiset sivut. Sitten tänne saa lisätä omaa logoa ja sitten pääkuvaa ja sekä sitten niinku erilaisia kuvia, mitä itse sinne haluukaan lisätä. Ja se on tosi helppo, että se on vaan tästä, että raahaat tiedostot ja sitten saa täältä valita ihan minkälaisen kuvan itse haluaa sinne laittaa. Eli tosi yksinkertaista. Sitten täältä, että kohdetyyppi, niin voi valita montakin, että on vierailutilaa ja ravintolaa, kahvilaa. Et mikä sitten omaan tilaan kaikkein parhaiten sopii, niin sieltä sitten valitsemaan. Sitten mennään eteenpäin, niin täällä on avoinna, niin tähän voi siis laittaa, että milloin on avoinna, ja tässä onkin hyvin, että jos yrityksellä on esimerkiksi tilamyymälä, joka on avoinna tiettyinä aikoina, syötä aukiolotiedot tähän. Tapahtumilla voi olla eri aukiolotiedot ja ne ilmoitetaan alempana tapahtuma-infokentissä. Vaikka tämä on siis nyt pääsette ilmoittautumaan tätä kautta sinne avoimet maatilat päivään, mutta myöskin mikäli teillä on sitten tämmöistä suoramyyntiä enemmän ja erilaisia tapahtumia tulossa, niin tämän meidän nettisivujen kautta niin te voitte myöskin niistä ilmoittaa. Eli siis tämä nettisivut tulee palvelemaan niin kuin ihan koko läpi vuoden, että siellä voi käydä katsomassa sitten, että ketkä olisi auki ja minne voisi ehkä mennä syyspäivää viettämään tai muuta. Mutta katsotaan sitä ihan kohta. Katsotaan, aika tämä ilmoittautuminen loppuu. Ja sitten tosiaan osoite normisti ja sitten tässä on maakunta ehkä vähän huonosti laitettu, mutta että missä suunnalla Uuttamaata se sijaitsee. Sitten täältä voi ihan Google Mapsista laittaa, laitetaanko vaikka MTK Uusimaa, noin, yes. Ja eli siis sen osoitteen ja sitten täältä, kun tämän kopioi ja menee takaisin tänne, noin, niin sen pitäisi sitten sieltä oh no, nyt se meni koko itse tuonne eteenpäin. Noin, mutta sieltä sitten kopioit kokonaan ja liität siihen, niin sitten se tulee näkymään sinne sivulle sinne
alas. Ja sitten kannattaa laittaa puhelinnumeroa, sähköpostia. Ja sitten jos sattuu olemaan verkkosivut, niin nekin voi sitten sinne laittaa. Ja sitten tosiaan kaikki tietenkin sosiaalinen media kannattaa kans laittaa. Sitten tosiaan, niin kuin sanoinkin, tämä tulee palvelemaan enemmänkin kuin vain pelkästään avoimet maatilat päivää, niin mikäli olette osallistumassa myöskin lähiruokapäivään, joka on siis lunttaan täältä 12-13.9. tänä vuonna, niin voitte myöskin painaa sieltä, että olette osallistumassa tänne lähiruokapäivään, niin se myöskin sitten tulee ponnahtamaan sieltä eri tavalla sitten tuolla sivuilla. Ja sitten tässä onkin, että haluan, että yritykseni tiedot näkyvät aina tai sitten vain tapahtumasivuilla. Ja katsotaan se, että miltä sekin tulee näyttämään. Mutta eli tosiaan, jos on sitä suoramyyntiä enemmänkin ja tapahtumia enemmän, niin sitten kannattaa tietenkin valita toi aina. Sitten, koska tilanteet voi muuttua ja yhteystiedot voi muuttua, niin sitten tulee vielä käyttäjätunnuksen luonti, eli siis ihan perus etunimi, sukunimi, sähköposti ja sitten salasana. Ja tällä käyttäjätunnuksella pääsee sitten myöskin niitä omia tietoja sieltä sitten jälkikäteenkin muokkaamaan ja lisäämään tarvittaessa kuvia tai tekstiä, että mikäli haluaa. Joo, mutta tämä on siis tosi yksinkertainen ja mä laitankin sitten vielä tästä erikseen linkin, että mitä kautta pääsee sitten ilmoittautumaan. Ja mä voin laittaa suoraan sen linkin myöskin vaikka sitten tuonne keskusteluun, niin pääsette sinne suoraan käsiksi. Mutta katsotaan vähän vielä, että miltä se tulisi näyttämään. Tämä on siis Hämeen sivusto, mikä nyt tässä mulla on esillä. Ja tämä tulee olemaan siis hyvin samankaltainen, että toi Taste of Häme, niin se nyt muuttuu vaan sitten, että avoimet maatilat Uusimaa. Sitten täällä on tosiaan tämmöiset niin kuin lähiruokakohteet. Ja täällä on sitten näitä kohteita, mitkä on siis ihan avoinna, miten itse sitten ovatkin, että täällä on sitten avoinna nämä hyvin kerrottu, että milloin ne pitää näitä ovia avoinna ja että milloin pääsee käymään. Ja tässä on nämä kategoriat, että mitä näitä on, ja se on se, että minkä takia te pääsette ruksimaan sitten sieltä ilmoittautumisvaiheessa, että mikä teille parhaiten sopii. Sitten täällä on erikseen sitten nämä tapahtumat, eli avoimet maatilat ja herkkujen Häme. Ja sitten tännekin tulee varmaankin sitten just se lähiruokapäivä sitten. Mutta nämä tulee sitten erikseen ponnahtaa, että täälläkin on sitten enemmän niin kuin tiloja, että jotka on niin kuin pelkästään vaan siinä avoimet maatilat päivässä mukana. Eli saa itse päättää, että mihinkä kaikkialle tulee täältä näkyviin. Ja sitten jos tulee jotain hankaluuksia sen suhteen, tai ei ihan saa jostain syystä nettisivut ei toimi, niin sitten ottakaa vaan meihin yhteyttä, niin sitten pohditaan, että mikä siinä ilmoittautumisessa on mennyt vikaan. Mutta tältä tämä tosiaan tulee sitten näyttämään. Mutta sitten sen haluaisin sanoa, että tosiaan sitten kun olette ilmoittautunut sen linkin kautta, niin siitä tulee meille sitten tieto ja me tehdään kaikista ilmoittautuneista myöskin someen sitten erikseen semmoiset päivitykset, että jokaisesta tulee sitten sinne meidän avoimet maatilat sosiaaliseen mediaan sitten kerrotaan vähän tiivistettynä se teidän tilasta ja näin laitetaan siihen sitten vähän kuvaa. Eli otetaan sitten sitä kuvaa, minkä laitatte tai kuvia, mitä laitatte tuonne tapahtumasivulle, niin tullaan sitten samaan käyttämään sitten myöskin siellä sosiaalisessa mediassa. Ja sitten jos on hirveän suurta hinkua, saa nostaa kättä ylös, niin tullaan myöskin tekemään tämmöisiä siis tarinoita eri tiloista. Tarkoitus olisi sitten niitä täällä julkaista myös, että ennen itse tapahtumapäivää, mutta myöskin sitten tapahtumapäivän jälkeen. Ja sitten itse tapahtumapäivällä ollaan nyt myöskin valokuvaa ja ottamassa,
päivälle, niin että jos on ihan ehdoton ei, että ei halua, että valokuvaaja tulee omalle tilalleen, niin sitten siitäkin kannattaa olla meihin yhteydessä. Joo, mutta mä laitan teille tosiaan vielä tähän keskusteluun sen linkin, mutta myöskin sitten nyt laitetaan linkkiä myöskin ihan tuonne MTK Uudenmaan nettisivuille sekä sitten tuonne Avoimet maatilat Uusimaa nettisivuille heti, kun tarkoitus olisi, että ensi viikolla saadaan ne Avoimet maatilat Uusimaa nettisivut kokonaan auki, mutta tämä ilmoittautuminen on jo sinne auki. Joo, kyllä. Tuleeko Nooralla tai Helmiinalla vielä jotakin mieleen, mitä tulisi vielä kertoa? Ei tule mieleen mulle nyt mitään. Aika paljon meillä tässä oli jo. Hyvin ollaan saatu ainakin